Hyvä, täällä on märkä peppu, kun ei liuu. Mennään sitten, kiivetään täältä. Kiivetään uudestaan. Mennään uudestaan. Mennään. Täältä näin. Mennään tästä. Täältä kato. Noin. Noniin. Aurora, hei. Eikö se tonne noin? Ja tonne noin. Jei! Tuutko sä tänne liukumaan? Tuu. Eikö sä tuu liukuu? Minne sä meet? Minne sä oot menossa?